Ho! Tiedättekö sitä juttua, että mitä joulupukki sanoi, kun se meni bordelliin ja näki siellä 3 prostituoitua? No se sanoi just ton saman, mitä mä äsken teille sanoin, eli ho! Ei vaan, hauskaa joulupäivää teille kaikille katsojat ja tervetuloa katsomaan, mitä on joulusäkissä, minkälaisia lahjuksia sitä on saatu. Eli käydäänpä toi viimeinen joulusäkki nyt läpitte tässä oikein niin kuin perinjuurin perhana. Nonni, Samperi, aloitetaan kovalta ja korkealta. Jumalauta, Sleep Away Camp ja Transworld-videon julkaisu. Eli tässähän on kyseessä tää teini slasher-klassikko, missä on tämmönen transsukupuolinen yllätyskäänne kyllä tässä. Nyt mä paljastin sen, mutta kaikkihan on nähnyt Sleepaway Campi. Ja mä en ole ihan varma, siis mun piti tarkastaa tää ennen tätä videoa, mutta mun tietääkseni tää taitaa olla jopa leikkaamaton. Tai ainakin niinku R-versio, siis sillä lailla, että tätä ei oo välttämättä Suomen elokuvatarkastamasta leikattu, tai siis Suomen levittäjä leikannut, mutta niinku vittu, mä en tiedä tätä asiaa. Jos mä puhun täyttä paskaa, niin pistäkää kommenttikenttää, mutta älkää hirveesti haukkuko. Mutta niinku kyllä, tää on Sleepaway Camp ja tää on saanut jopa valtion elokuvatarkastamalta K16 leima. Eikä tää nyt mikään erityisen raaka oo. Mutta nyt kun mä just mietin tätä, niin mähän kattoin sen verran siitä Blu-raylta sen kohtauksen, kun se yhden äijän pää pistetään sen kattilaan, niin tässä ei ollut ehkä niin selvästi näytetty sitä palohaavoja, mutta siis ei se mikään raju kohtaus ole, mutta anyway. Sleepaway Camp, tää on ollut pitkään hakusessa siis noihin Transworld-videohyllyyn, joka muuten by the way näkyy, se on mun tuolla selän takana on nytten esillä on Transworldin parhaimpia, ja tää ilman muuta kyllä kuuluu sinne, että laitetaanpa se heti sinne ohjelmoidut lihakset viereen, niin niin ei sitä tietenkään näy siellä, mutta no vittu soiko. Noin, siellä on ohjelmoidut lihakset nytten, ja Sleepaway Camp, kyllä aika hienoa. No niin, mennään eteenpäin. Ja oi vitsi, jumankaude! Karatekauhu lännessä, kiitoksia Arsilta tää tuli. Mä oon säästänyt tätä niinku loppukesästä lähtien, että mä pääsen esittelemään siitä. Mä en silloin ei ollut vielä keksinyt tätä tämmöstä mail call-ohjelmaa, mutta nyt mä sen oon keksinyt. Ja nyt mä pääsen esittelemään Karatekauhu lännessä. Kyllä mä sanoisin, että kohtalaisen harvinainen Rainbowksikin jopa. Eli nää on siis kaikki aika harvinaisia nää Rainbowt. Eli, ja tää ei todellakaan ole mikään poikkeus, mä lauta. Ja Betamax-nauha, eli ei nyt ole niin arvokas kuin VHS, mutta hei, mulle käy beta ihan hyvin, koska sillä on väliä, miltä ne näyttää tuossa hyllyssä, ja sillä juurikaan ei ole eroa sitten, että miltä beta ja VHS näyttää. No tuossa lukee, tuossa on tuommoinen tarra, missä lukee Betamax, niin siinä se ero sitten on. Ja hyvässä kunnossa oli, kiitos Arsi, sitä kyseli, että missä kunnossa on, mutta kaappasin se, ja oikein hyvässä kunnossa oli. Ja tää on ilmeisesti vähän tämmönen komediallinen westerni sitten tämä Karatekauhu lännessä, mutta odotan kyllä innolla, koska niinku tää on genre, mitä ei liikaa ole tehty, siis tämmöset kungfu-elokuvat, kungfu-westernit. Sehän ehkä tunnetuimmista saattaa olla toi Fighting Fist of Shanghai Joe. Tai no, tässä yhteydessä ei voi sanoa, että tunnetuin. Niinku, eihän kukaan on nähnyt Fighting Fist of Shanghai Joe'ta, eikä varsinkaan se Fighting Fist 2, sitä jatko-osaa, missä on muuten Klaus Kinski. Niin, mutta niin kuin, joo, tätä mä en ole nähnyt, ja tää pitää kyllä ehdottomasti katsoa ensi tilassa, niin sanotusti, kyllä. Karatekauhu lännessä, Samperi, Betamax, mä oon aikanaan maksanut 20 € tämä kasetti. Näköjään. Mutta ui, kun on hieno, ui, on piru hieno, lisä kyllä hylly, tommonenkin. Sitten, mitäs meillä on lisää? No tätäkin olen hakenut kyllä jokseenkin kauan. Vampyyrien taistelu, eli Subspecies.
Esseltä Kick-videon julkaisu ja hienoja näitä Full Moonin julkaisuja, mitkä on nämä yllättävän kiven alla kyllä nämä kaikki Full Moonit. Eikä syyttä, siis näähän on silkkaa genre-elokuvaa, eli siis halpis kauhua ja splatteria ja mitä kaikkea. Mä en tiedä, onko Subspecies leikkaamaton, mutta tässä on vänkää stop motion-efektiä, ennen kaikkea viihdyttäviä leffoja nämä Charles Bandin Full Moonin leffat. Siis mä oon suunnitellut, että mä tekisin jonkun semmoinen Full Moon -spesiaalin kyllä, että käydään kunnolla urakalla näitä Full Mooneja, ennen kaikkea näitä Suomessa julkaistuja Full Mooneja läpi sitten, kunhan mä saan tämmöten niin kerättyä niitä listan, niin voidaan niitä katsoa, koska niin kuin, en mä nyt sano, että nämä on niin kuin mitään elokuvataiteen merkiteoksia, mutta kuitenkin niin kuin, siis mielenkiintoisia filmejä ja siis niin kuin, ennen kaikkea harvinaisia kyllä. Tai siis vähän tunnettuja, se oli se sana, mitä mä hain tässä. Ja jos ei se näy tuossa kunnolla, tuolla on tuommoisia pikkuukkoja tuolla, mikä kantaa tätä naista. Aika hieno kansikuva, ihan oikeasti niin kuin kaikki ne, tämä nimi vetää puoleensa ja tämä kansikuva vetää puoleensa, niin se on kans näitä yksi näistä Full Moonin viehätyksiä kyllä näissä. Jees, ui, kova juttu. Sitten mulla oli tämmönen joku, tää oli tätä Gerit-videon televisiokantista juttu, paitsi että tässä ei ole televisiokantta, vaan tässä on ihan piirretty kansi. Eli no, mä oon aikaisemmin niitä käsitellyt, mutta siis hyvin askeettiset kannet, mutta mä oon jotenkin tykästynyt tähän sarjaan. Ja tää on varmaan heikompia siitä kyllä, että tää ei missään nimessä näytä kauhean hyvältä kyllä, mutta hei, pakko näitä on haalia kyllä, koska ei multa kauhean montaa näitäkään puutu sitten. Nää on varmaan ihan tosiaan niin kun, myös niin kun näitä ihan videon alkuaikoja, mitä näitä on Scan-video julkaissut Gerit-nimen, Gerit Oyn alla sitten tuotu. Skandinaavian julkaisu on Scandvideo ja se on ruotsalainen firma ja Gerit Oy on näitä tuonut sitten Suomeen, että semmonen on näiden tarina näiden televisiokantista. Ja hei, Gerit Oy on kyllä niin kuin jälkeenpäin muitakin julkaissut, että se on aika iso julkaisija ollut, mutta mä veikkaan, että nämä TV-kantiset on kyllä ollut ihan ensimmäisiä niin kuin niiden julkaisusarjoja ja varmaan vuosi voisi olla just joku 81, 82 tai semmoista. Mutta tämä ei ole mikään, siis niin kuin, älkää guoutatko mua, tämä ei ole mikään tieto, vaan tämä on ihan mututietoa sitten tämä. Jees. Mutta joo, viimeinen taistelu. Epäilemättä huono filmi, mutta kuitenkin hieno kasetti. Sitten meillä oli DVD:tä. Hei, nämä kaksi mä ostin tuolta Cinemadromesta. Ja itse asiassa ostin myös ton Arrow-videon House by the Cemetery ostin Simolta. Tämä mä ostin Pasilta ja nämä kaksi mä ostin Pasilta. Mutta se ei varmaan välity sinne katsomoon asti, mutta siis nää, jos te olisitte täällä, voisitte tunnustella näitä kansipapereita, niin ne on ihan kuprulla kaljasta. Koska olen typerä idiootti. Niin mulla oli kaljatölkki sattuneesta syystä siellä repussa, missä nämä filmit oli Cinemadromen aikaa. Ja eiköhän se kaljatölkki vuotanut. Tai se oli sellainen puoliksi juotu jostain syystä. En mä tiedä, mitä vittua mä oon oikein ajatellut, saatana. Mutta anyways, niin kaljat oli vuotanut siihen. Ja siis kyllä ne huonoon kuntoon meni kaikki nämä. Ja tosiaan se myös se House by the Cemetery, niin se meni kyllä kohtalaisen myyntikelvottomaksi kyllä. Mutta ei se nyt sisältö vaikuta mitään ja näin poispäin, mutta onpahan tämmönen hauska tarina kerrattuna. Mutta tää on Olaf Ittenbachin tää Garden of Love, Another Worldin julkaisu. En oo ikinä nähnyt, mutta Olaf Ittenbach on tunnettu mies siitä, että hän on tehnyt tämmöstä rajua splatteria, saksalainen elokuvaohjaaja. Mä muistan kerran oli sen joku haastattelu tuossa jossain englanninkielisessä fanzinessa tai lehdessä oli, niin ja siltä kysyttiin, että mitkä sun tavoitteet on elokuvan tekijänä. Hän sanoi, että hänen tavoitteenaan on tehdä semmoinen elokuva, missä joku ihminen ammutaan sarjatulolla niin palasiksi, että siitä jää vaan veristä mössö. Nämä on hienoja tavoitteita kyllä. Olaf, keep them coming. Ja varmaan Olaf kyllä on semmoisen kohtauksen tehnyt. Mä en ole läheskään kaikkia Olafin filmejä nähnyt, mutta oon mä jotain nähnyt, mutta tätä en ole vielä nähnyt. Sitten tässä on Gary Daniels-elokuva, City of Fear. Olikos tää on tää joku Mark Roperin ohjaama, en tiedä kuka se on, mutta New Image. Eli New Image on vähän kans tämmönen PM Entertainmentin sukulaisfirma. Samanlaisia halpistoimintaelokuvia, mutta ihan näyttäviä kohtauksia kyllä on tehnyt kyllä. Että New Image on ehkä jopa vähän parempi kuin toi PM Entertainment.
mutta niin kuin, kuitenkin. Tämä on multa näkemättä City of Fear, mutta ilman muuta menee katselulistalle kyllä ensi tilassa. Pistetäänpä se ton katseltavat hylly. Noin mä ylety siihen. Pistetään se lattialle sitten. Sitten meillä oli, oi. Malaudi, perkule, perkele, virus, oi. Eli Kimji Fukasakun elokuva Virus. Mikään ei saa joulumieltä niin korkealle kuin katsella viruselokuvaa, missä maailman väestö kuolee virukseen. Ja ne, jotka selviävät viruksesta siellä Antarktiksella, niin he joutuvat uuden uhkan eteen. Nimittäin käy ilmi, Yhdysvaltainen ohjuspuolustusjärjestelmä on aktivoitu ja se on automaattinen, vaikka sitä ei kukaan ole laukausemassa, niin se lähettää Neuvostoliittoon ohjukset, jossa on vastaavanlainen systeemi. Ja käy ilmi, että Washingtoniin on saapumassa maanjäristys, mikä todennäköisesti tulkitsee nämä maanjäristyksen järinät niin kuin ydinhyökkäykseksi ja lähettää sitten koko ydinasearsenaalin näihin kohteisiinsa, ja johon sitten Neuvostoliiton automatiikka vastaa. Ja tämä tukikohta, missä he ovat Antarktiksella, on yksi näistä maaleista, joten vittun kiva juttu. Mutta erittäin hyvä leffa, tämä on mun kilun suosikki. Mä oon nähnyt tämän lapsena monta kertaa, tämä oli tosi hyvä, tosi mystinen filmi. Ja tämä on siis Kinji Fukasakun japanilaisohjaajan elokuva. Tämä on japanilais-amerikkalainen yhteistyö tuotantoa. On paljon amerikkalaisia näyttelijöitä ja myös japanilaisia näyttelijöitä. Tämä on lyhyt, tämä on se lyhyt länkkäriversio, tämä virus tästä, eli Day of Resurrection on se alkuperäinen nimi. Niin se on lyhyt länkkäriversio, mutta mä en ole ihan varma, mun täytyy oikein joskus paneutua tähän kunnolla, koska mun mielestä se lyhyempi versio, eli tämä, on parempi kuin se pidempi versio. Mulla on se DVD:nä se pidempi versio tässä. Mä oon varmaan jossain Unboxer-jaksossa esitellyt sitäkin, mutta niin kun, tää on paljon synkempi tää. Yllättävää kyllä. Tää justiin tää Jenkkikut tästä on lyhyempi ja paljon synkempi, koska tästä puuttuu kokonaan se, niin kun se positiivinen lopputwisti ja myöskin se editoi vähän eri kohtauksia eri järjestykseen, joten niin kun, tää on ainakin mulle, siis voi ehkä johtua siitäkin, että tää on se, minkä mä oon eniten nähnyt näistä, eli se on niinku nostalgiasyistä, mä pidän tästä enemmän, mutta mun täytyy oikein joskus katsoa nää peräkanaa ja sitten tehdä oikein kunnon videotalk-arvostelu englannin kielellä sitten. Se on ollut suunnitelmissa tässä jo jonkun aikaa. Hieno leffa, jos ette ole nähnyt, niin ilman muuta iso suositus kyllä tähän Kinji Fukasakun elokuvaan. Ja sitten tää on epäilemättä yhtä hieno elokuva, T-Force! Ja tää on PM Entertainment ja Ripley julkaisema. Ja tässä näyttelee toi Jack Scalia, mikä näytteli muuten siinä Vedenalaiset monsterit suosikkifilmissä The Riftissä. Ja myös se näytteli siinä, minkäs mä katsoin, oli ihan sika hyvä, mä kattelin ton, mikä helvetti, se oli Silencers, joo. PM Entertainmentin science fiction toiminta Silencers. Ja siinä oli Jack Scalia. Mutta hei, tää on hyvä. Siis en ole nähnyt, mutta tämä on pakko olla ihan sika hyvä. Tämä on, luetaanpas tämä takakansi. Terroristit valloittavat amerikkalaisen suurlähetystön ja murhaavat panttivangit. Toivoa ei tunnu enää löytyvän, mutta muutaman minuutin aikana on kaikki 30 terroristia tapettu. Kyseessä on T-Force, maailman ensimmäinen täysin kehittynyt cyberneettinen vahvistus. Kun viattomia ihmisiä kuolee ristitulituksessa, T-Force-ohjelma suljetaan. Tämä päätös pakottaa supertappajat ulos taistelemaan hengestään. Ai vittu, kun on hyvä. Oi. Tässä on mun illan leffa, koska mikään ei nostata joulumieltä niin paljon kuin viettomien panttivankien sarjatulella surmaaminen ja kypörkiarmeijan saalistusjahti. Oi. Sitten meillä oli sateenkaarisettiä, sateenkaarta, panssarihyökkäys. Kiitoksia Lukalle. Eli, no ei nyt varmaan panssari kun sateenkaarisarjan mitenkään halutympiä filmejä, mutta ilman muuta kiinnostava kuitenkin, koska niin kuin, kuten näette, se on sateenkaari julkaisu. El Alamenin veriset taistelut, ihan VHS-kasetti kyllä, että pakko olla laatua.
Pohjois-Afrikka kesäkuu 1942. Rommelin voittamattomat saksalais-italialaisorkut ajavat englantilaisia takaa. Egyptin kukistuminen on lähellä. Nyt pääset mukaan jättimäiseen taisteluun, erämaan suurimpaan kamppailuun. No, ei kyllä elokuvana kuulosta kyllä yhtään kiinnostavalta, mutta hieno kansi ja sateenkaari, niin pakkohan se nyt hyllyssä olla. Ja nämä ei ole mitään ilmaisia kyllä nämä sateenkaaret, että niin kuin, vittu, tästäkin en kehtää edes sanoa paljon, kun tuostakin maksoin sitten. Niin kuin. Mutta aina kun on sateenkaari ja mitä meillä ei ole, niin kyllä ne melkein on pakko ostaa. Joo, mitäs vielä sitten oli? Kyllä, joulun supersäkki DVD-löytö, niin kuin tässä se tulee, olkaa valmiina, nyt ottakaa hyvä asento tuoliin, koska tämä saattaa niin kuin knokata teidät perseelteen, koska se on... Ai, pelon kasvot, vittu, tää on ollut vitun kauan saakeli hakusessa, kyllä perkeele. Ja suomalainen versio, pelon kasvot. Kesällä mä teille unboxasin ton ruotsalaisen pelon kasvot, ja siinä luki Peeping Tom, mutta tässä lukee pelon kasvot. Eli nyt puhutaan Studio Canal Universalin julkaisusta, ja tämä on harvinaisempi kuin paska kyllä tää suomalainen DVD. Ja vihdoinkin se on nyt hyllyssä sitten. Tiedätkö, mikä on kaikkein pelottavinta? Suoraan tirkistelyyn ja väkivallan maailmaan sukeltava Michael Powellin poikkeuksellinen elokuva on kertomus psykoottisesta kameramiehestä, hänen lapsuuden traumaistaan, seksuaalista kriiseistä ja murhanhimoisesta kostostaan aikuisiellä. No, enpä kyllä paremmin voisi luonnehtia tätä elokuvaa. Ja se, mikä tekee tästä erikoisen, että tämä on samana vuonna tehty kuin Psyko, eli 1960. Nämä kaksi leffaa oli semmosia, mitkä vähän niin kuin uudelleen määritti niin kuin tämä on niin elokuvan jännäreiden tason, eli tämä oli selvästi, niin kuin nyt mentiin askeleen ylöspäin, niin kuin vähän niin kuin se on tämmöistä vähän kiellettympää hedelmää kohti, että erittäin merkittävä leffa tämä ja Psyko, kyllä. Ehkä nykymittapuulla kyllä kohtalaisen kesyfilmi, mutta joo, ei se nyt aina tarvi olla mitään raakuutta, tai siis tarvii olla aina raakuutta, mutta niin, se, että mikään ei nostata joulumieltä paremmin kuin ainainen raakuus. Mutta sen, mitä piti sanoa, että siis tämä on aikakautensa tuote ja siis huikeen rohkea sen aikakauden leffaksi ja vielä brittiläiseksi leffaksi, että niin kuin ilman muuta. Hyllykamaa, pelon kasvot kyllä, jos löydätte jostain. Ei ollut edullinen DVD-tuote. Supersäkki, mitä meillä onkaan? Oi. Mark superkyttää Nordic Video sateenkaarta. Kyllä. Franco Gasparri. Lee J. Cobb. Suomessa tekstitettyjä videofilmejä kotikäyttöön. No perkele sentään. VHS-nauha. Ja tosiaan niin kuin vähän harvinaisempaa ehkä tätä sateenkaarta, tai no vittu, kaikkihan ne on harvinaisempaa, mutta niin kuin tämä krimiosasto on kanssa länkkäreiden ohella on sitä niin kuin harvinaista herkkua kyllä näissä, että ilman muuta, jos aina kun näette sateenkaaren, niin korjatkaa se talteen, koska niin kuin toista kertaa ei välttämättä samasta filmistä kyllä ihan äkkiä tuu. No, mutta mulla löytyy se toinenkin Nordic Video julkaisu, koska leffaahan en ole katoihan mä se. Joo, ei tää mikään erikoinen. Joten siksi ostin isolla rahalla myös toisena versiona tämän, koska olen typerä asshole. Eli hyvää joulua vaan mulle ja kaikille muillekin. Mutta niin kun, kaikkihan nämä pitää hyllyssä olla, eikös juu? Muuten tässä maailmassa velkaantuu. Semmonen Mark Superkyttä. Mä en yhtään... Mitä tässä tapahtuu? En mä muista. No, sori, en mä muista. Mutta hei... Siis joulun setit oli tässä. Mä en itse asiassa tiedä lauantaina, mikähän on mun aihe. Mä en oikein tiedä, koska nyt on ensimmäinen päivä joulukuuta, kun mä nauhoittelen näitä. Mä teen nää kaikki samaan syssyyn, mutta niin kun, mä oon varmaan keksinyt jonkun uuden vuoden aiheisen aiheen. Mutta suotta mä tässä sitä lurittelen enempää, koska en tiedä vielä sitä. Tää on vähän niin kuin miesti menneisyyttä tulevaisuuteen, mutta niin kuin teihän joku hyvä jakso sitten Ville lauantaiksi. Tulkaa lauantaina tsiikaileen kyllä. Ja jos teidän mielestä oli hienot joulusäkit, niin pistäkääs kuule tykkäystä tähän videon kohdalle kyllä. Ja jaetkaa se kaverille kanssa ja
muistuttakaa heitä, että kannattaa tulla tilaamaan kanava, koska tätä materiaalia, vastaavaa materiaalia tulee viikoittain. Että niin kun, jos videot kiinnostaa ja ylipäänsä hyvät leffat ja vähän tämmöiset ehkä undergroundimmat leffat, niin mä voin ilomielin neuvoa teitä näissä asioissa. Joten olkaahan lauantaina paikalla, niin jatketaan sitten juttuja. Ja nyt hei, hyvät joulupäivän jatkot ja muistakaa, että älkää syökö mitään hirveitä ähkyjä ja älkääkä juoko liikaa. Voi olla, että joudun ehkä paukun tai parin ottamaan tänään ehkä. Tänäänkin. Ei vaan, kiitti. No niin, moro.